Oikein hyvää sunnuntaita ja oikein hyvää kekriä kaikille. Eli isänpäivä lähestyy ja siellä on verkkokauppaan tehty isänpäivälahjakortit valmiiksi. Ja kannattaa muistaa, että Luulinnalla on uusi hieroja, Taika Ikola. Taikalle on lisätty sinne purentalihashieronnat ja se on uutena asiana Luulinnassa. Tässä on tehty aika paljon töitä kotisivujen ja verkkokaupan ja sitten tuossa verkkokauppapalautteessa tuli siitä, että kotisivut ja verkkokauppa on ollut aika hidas ja se on välillä jopa ollut niin kuin alhaalla. Ja tämä johtuu siitä, että kävijämäärät on lisääntynyt sen verran paljon tuolla kotisivuilla. Ja sen takia palvelin on ollut riittämätön. Eli nyt sekin on päivitetty sitten oikein huippumoderniin ja nopeaan niin tämmöiseen pilvipalvelimeen. Ja sen pitäisi olla nyt sitten riittävä kaikkeen siihen, mihin Luulinna niin kun kehittyy tässä vuosien aikana. Ja oikein hyvää sunnuntaita kaikille ja ei muuta kun nähdään pajalla. Morjes!